Nyt minä pääsen sen sanomaan, eli tervetuloa mehiläisten maailmaan. Jatketaan vähän kevään tulon ihmettelyä. Nyt tapahtuu vauhilla. Niin kuin näette, niin mehiläiset alkaa heräilemään. Pistetään aavistuksen suojausta kuitenkin päälle, vaikka aika hyvällä tuulellahan ne nyt on, kun pääsevät puhistuslentoa tekemään. Mutta me mennään sitten otetaan vähän noita suojia tuosta pesän lentoaukoeista pois, niin pääsevät paremmin lentelemään. Nyt tarviinko minä noita hanskoja, mutta näähän tosiaan laitettiin silloin vähän tähän niinku lumituiskusuojaksi ja tuulisuojaksi ja pikkusen linnuiltakin suojaamaan talveajaksi nämä levyt. Ja nyt on niin lämmintä ja näyttää, että on edelleen lämmintä luvassa tuo pitkä ennustekin, niin otetaan poikkeen nämä. Pääsevät sitten paremmin siitä lentelemään ja tekemään tosiaan tätä puhdistuslentoa. Varmasti nyt kun rupeaa valo käymään, niin sieltä lähdetään ihan toisella tavalla lentelemään. Saa nuo havut vaikka vielä olla tuossa vähän suojana. Eli tosiaan tämän puhistuslennon ideahan on nyt semmonen, että nyt mehiläiset on ollut koko talven tuolla pesässä. Ja nehän ei ole missään horroksessa, vaan ne siellä tekee töitä koko ajan. Eli ne on semmosessa pallomuodostelmassa ja värisyttävät siipiään, pitävät sen pallon siellä lämpimänä. Eli pitävät sen pesän koko talven lämpimänä. Samalla tietysti kuluttavat, syövät sitä talviruokintasokeria, mikä annettiin silloin syksyllä, kun hunajat oli otettu pois. Niin annettiin se sokeriliemi tilalle. Ja mehiläiset silloin sen otti ja ne teki siitä tavallaan niin kuin hunajan korviketta talveksi. Energiaa siinä pallaa, kun lämpöä tuotetaan. Ja tietenkin sitten samalla kun syödään ravintoa, niin alkaa suoli täyttymään. Ja mehiläinen on siisti elukka, jotta sehän ei tuonne pessään ulosta terveenä ollessaan. Ja siinä kun sitten koko talvi ollaan pääsemättä tarpeilleen, niin siellä voi vähän painetta olla. Ja nyt kun tulee ensimmäiset tämmöiset hyvät kelit, että pystyy lentelemään, niin lähdetään suolen tyhjennykselle. Eli se on se puhistuslento. Esimerkiksi näkyy niin kuin tuossa, niin siinä on sitä mehiläisen kakkaa ja tuossa. Ja sitä on. Hanget alkaa mennä täältä sitten ruskeaksi pikkuhiljaa. Eli jos on näitä mehiläispesiä hyvin lähellä vaikka pyykinkuivatustelineitä, niin ei kannata lakanoita kuivatella silloin, kun mehiläiset on puhistuslennolla. On se kyllä hienoa. Se on hienoa aikaa, kun luonto herää. Toiset pesät on jo vähän vilkkaampia kuin toiset, mutta se on ihan vähän vahvuudesta kiinni ja muutenkin mikä siellä on. Siellä on sitten tilanne. Nämä on tosiaan hyvin kilttejä nyt, että nämä ei kyllä. Ei nämä niinku vihaisia ole. Toivottavasti. Tää pesä oli nimittäin syksyllä pikkusen semmonen herkkä pesä, minä muistan, mutta silleen luonteikas. Hyvin tuntuu rauhallista olevan. Se olisi siinä. Tähän istuu vähäksi aikaa ihmettelemään näitä. Kyllähän tilanne on nyt se, että ollaan todella aikaisessa tänä vuonna tämän kevään tulon kanssa. Ja niin kuin mehiläisetkin, niin ei kyllä meidän korkeuksilla tähän aikaan yleensä ei puhistuslentoja tehdä. Et jos on ollut tähän aikaan lämpimiä päiviä, niin kyllä ne on ollut semmosia ihan yksittäisiä, että on saattanut vähän puhistuslentoa olla. Mutta nythän näyttää, että tämä vaan jatkuu tällaisena ja on ollut jo ihan jonni aikaa tämmöisenä. Kyllä tämä hurjaa meininkiä. Saa nähdä sitten, että viileneekö vielä. Tässä on vaan nyt se, että jos nyt pitelee tälleen lämmintä ja mehiläiset tekee puhistuslennon, nyt ne sitten innostuu ja alkaa sikiöimään tuolla pesässä enemmän ja enemmän. Eli se sikiöinti kiihtyy. Ruoankulutus kasvaa rajusti.
Eli jos tuleekin semmonen pitkä kevät, niin joutuu sitten näitä ruokavaroja tarkkailemaan, että ei pääse ruoka loppumaan mehiläispesistä. Eli sehän on tälleen keväällä se suurin riski, että se mehiläinen sitten siihen nälkään kuolee, kun ei vielä niin kuin luonnosta ei tule sitä mettä mistään. Et ei nytkään niinku, no en ole nyt tarkkailu ensimmäisiä vähän pajunkissoja näin jossain tuolla, mutta ei ne pajunkissatkaan ole vielä hyvin edennyt. Äkkiähän ne siitä tietysti sitten puhkee, jos tätä lämmintä jatkuu. Sieltä nyt sitten siitepölyä alkaa tulla ja ehkä niinku pikkusen mettä, mutta kyllä menee vielä pitkään ennen kuin suurempia mesimääriä alkaa tulla. Et sitä joutuu kyllä tänä keväänä nyt sitten tarkkailemaan varmasti tätä ruokavarojen riittävyyttä. Et sittenhän se on oikeastaan, jos näyttää, että ruoka ei riitä, niin sitten niille täytyy antaa lisää ruokintaa vielä tälleen kevään tullen. Ja näin. Että nyt kun ollaan näin aikaisessa, niin kyllähän se tahtoo olla joka tapauksessa, että se sitten jossain vaiheessa tassaantuu. Eli vaikka nyt tekisi tätä kevättä vauhilla, niin ei se sit kuitenkaan syksy varmasti alat tuolla heinä-elokuun vaihteessa vielä tulemaan. Että jossain vaiheessa tasovaa luonto sitä meininkiä, niin se on aina jännä nähdä näittenkin kannalta, että miten hommat toimii ja etenee. Tää oli kyllä heikko pesä, minä vähän epäilen. Onko siellä elämää? Pitäisikö kurkistaa? Katsotaan sellainen pikainen kurkistus. Mulla muutamia pesiä oli semmosia heikkoja, mitä mä nyt en ruvennut enää myöhään silloin syksyllä sit puljailemaan sen enempää. On täällä elää. On. Vähän ovat toisessa laajassa, mutta ihan. Kyllä vielä ihan. Kehityskelpoinen. Elämää oli. Se on vaan vähän eroja pesien välillä, että täällä ollaan vielä enemmän vähän niinku talvimeiningeissä. Mutta ei mitään, tällainen lyhyt mehiläiskatsaus tähän väliin, kun tää kevät nyt näin vauhdilla etenee, niin otetaan tällaisia lyhkäisiä päivityksiä aina tilanteesta, mitä täällä tapahtuu. Jatketaan viikonlopun viettoa ja katsotaan sitten, mitä seuraavaksi tullaan. Jos tykkäsitte tästä videosta, niin pistäkää videolle peukkua ja kanavakin saapi laittaa tilaukseen. Kiitoksia videon katselusta. Morjes.